Proud, free and speaking true. Romanipe podcast. Tervetuloa kuuntelemaan taas Romanipe-podcastia. Mä oon Dimitri Lindgren ja tänään puhutaan jostain, mikä koskettaa meitä kaikkia romaninuoria, usein enemmän kuin me tajutaankaan, nimittäin normeista, ja tämä on tila ja hetki, jossa me puhutaan rehellisesti, avoimesti ja suoraan sydämeltä omia mielipiteitä ja kokemuksia. Tähän väliin mä voisin vielä muistuttaa siitä, että Romanipe-projektia rahoittaa Erasmus Plus-ohjelma. Mutta tosiaan, kuka ja mikä niitä normeja luo, kuka niitä ylläpitää ja voisiko meidän yhteisössämme normit rakentua uusiksi toivon, tuen ja tulevaisuuden kautta. Mun kanssani studiossa on tänään rohkea romaninuori, jolla on paljon ajatuksia kyseisestä aiheesta. Joten kertoisit kuka oot, mitä teet, työskenteletkö vai opiskeletko ja kerro myös siitä, mitä tykkää tehdä vapaa-ajalla. Ole hyvä. No hei, mä oon Anneli Algred, mä työskentelen romanikentällä STEAn rahoittamassa paikka auki paikassa. Joo. Ja opiskeletko sä mitään? Mulla on tällä hetkellä alkamassa noin 2-tutkinto-opinnot. Okei. Vau. Haluatko sä kertoa vähän lisää niistä? Joo, että mä ajattelin lähteä opiskelemaan nuoriso- ja kasvatusalaa ja sitten siihen ajattelin ottaa ton lukion samaan aikaan. Okei. Sä aikaisemmin tuossa sanoit ennen kuin lähdettiin äänittämään, että sä oot jo aikaisemmin alkanut opiskelemaan sitä nuoriso- ja ohjausalaa, kasvatusalaa, mutta sitten tietyissä henkilökohtaisista syistä sä joudut sitten keskeyttää sen, mutta nyt sä oot kumminkin sitten jatkamassa sitä. Kyllä, nyt mä oon täysin valmis. Joo, mahtavaa. Kerro vielä nopeasti, mitä sä teet vapaa-ajalla? Mä oon tosi paljon vapaa-ajalla mun perheen kanssa, mun ystävien kanssa. Kunhan vaan nautin sitten vapaa-ajasta. Kun on niin hektistä tämä arki. Aivan, eli sä vaan chillailet sitten vapaa-ajalla. Mä vaan chillailen. Joo. Miltä susta tuntuu just nyt tällä hetkellä, Anneli? Jännittääkö? Mua jännittää ihan hirveästi. Ei tarvi jännittää, hyvin tämä menee. Mutta tosiaan me puhutaan tänään normeista, eli romaniyhteisön normeista, etenkin niin kuin nuorten näkökulmasta. Ja lähdetään liikkeelle, Anneli, eli kun sanotaan tai kun sä kuulet sanan normi, mitä sulla tulee ensimmäisenä sanasta mieleen? No mulla tulee ainakin omassa kulttuurissa ensimmäisenä mieleen pukeutuminen, käyttäytyminen. Mitä näitä nyt on näitä arkeen liittyviä asioita? Eli ne on normeja sulla just, että sä pukeudut, siis perinteisesti romanipukuun. Kyllä. Ja ne käytöstavat ja kaikki nämä. Kyllä. Joo. No tunnistatko sä hetkiä tai tilanteita, jolloin oot törmännyt normiin tai normeihin niin, että se tuntuisi susta rajoittavalta, että nyt tämä tietty normi rajoittaa jotakin mussa tai mun elämässä? No pienempänä se ehkä vähän tuntuu enemmän siltä. Joo. Että silloin justiin kun on sitä nuorta tyttöä, niin sitä ollaan vähän tarkempia. Että nyt vähän kun on aikuistunut enemmän, tehnyt viisaita päätöksiä elämässään, niin ei se enää niin vaikuta niin isosti. Jossain kohtaa kyllä. Aivan. On tärkeää, että tästä aiheesta puhutaan, kun me puhutaan normeista, ja yleensä se normi ei ole aina niin sanoina, vaan se on myös romaninuorille yhteisössä usein tunne, joka on rakentunut sisäiseen toimintaan, kuten ajatuksiin rattaina, jotka pyörittää vain niitä meille normaaleja, jokapäiväisiä normeja. Mutta onhan meillä myös tosi arvokkaita ja yhteyttä luovia normeja. Tunnistatko sä niitä, Anneli, omassa arjessasi? Ehdottomasti tunnistat. Esimerkiksi tuo vanhempien kunnioitus, se ei ole pelkästään normi, vaan se on arvo. Että se on tosi korkealla meillä ja se rakentaa meidän yhteisöä tosi huonosti. Joo, hyvä vastaus. Ja noinhan se on. Mutta mitä sitten, kun normi suojaa jotain, mikä ei enää toimi meidän nuorten maailmassa tai tässä nykyyhteiskunnassa? Pitäisikö, Anneli, sellaista normia purkaa vai muuttaa? Ei ehkä heti romuttaa kaikkea, mutta ainakin avata keskustelu, ainakin oman perheen kanssa. Että hei, mitä me oikeasti halutaan, mitä me pystytään tekemään, miten me pystytään auttamaan. Aivan. Ja tähän väliin vielä pienenä muistutuksena, että tämä Romanipe-podcast-projekti toteutetaan latvialaisen romaniyhdistyksen kanssa. Mutta jos me mentäisiin, Anneli, vielä vähän syvemmälle kyseiseen aiheeseen, eli onko sulla esimerkkejä tilanteista, joissa yhteisömme normi on suoraan estänyt jotain, teidän unelmaa tai valintaa? Onko mitään semmoista? Voisi sanoa tähän, että joo on, koska romaniita ei todellakaan useimmiten kohdella tasavertaisena kansalaisina, niin monenkaan romaninuorten unelmat esimerkiksi työpaikan suhteen ei ole mahdollista, vaan siksi, että
romaneita ja kantavat romanin nimeä tai sukunimeä, pukeutumista. Eli periaatteessa se niin kuin meidän suomalaisessa yhteiskunnassa, että sä oot romani, sä pukeudut kulttuurin mukaisesti, sä kannat romanityylistä nimeä tai sukunimeä, niin se evää sulta esimerkiksi sen unelmaa työpaikan saannin. Tosi pitkälle, että itsekin joudun ajattelemaan, voisin mennä tähän näin, mutta onko siellä pakko pitää työasua? Niin, joo, aivan. Se on tosi surullista, että se sitten evää niin kuin se romanius yhteiskunnan kannalta sitten niin kuin, ja yhteiskunnan niin kuin tarjoamilta asioilta se evää sitten sitä mahdollisuutta. Ja että se romuttaa aina pienesti sitä omaa kuvaa, kun sä lähdet haaveilemaan ja miettimään, sit se joudut aina palaamaan, mutta ai niin, kun meillä on tämä pukeutumistyyli ja meillä on tämä, ei se niin nimestäkään, ainakaan henkilökohtaisesti ei tule niin esille, mutta kun aina tulee se romaninaisen pukeutumistyyli, se on heti ensimmäisenä vastaanottamassa. No mä oon ainakin niin kuin monesti huomannut sen, että ja mä toistan taas itteeni, että mä oon joskus aikaisemminkin tämän kertonut, että tosi monesti niin kuin omalla kohdalla ollut ja myös niin kuin omien ystävien kohdalla on se, että välttämättä just niin kuin sunkaan nimestä ja sukunimestä ei välttämättä heti niin kuin ymmärrä kaikki, että on romani kyseessä, mutta jos on semmoinen nimi, ettei heti ymmärrä, että se on romani, mutta sitten kun vaikka menee työhaastatteluun paikan päälle, niin sitten siinä niiden haastattelijoiden niin kuin ilmeet meneekin se, että oho, tämä olikin romani. Aivan. Ja sitten oikeastaan niistä ilmeistä voi päätellä aika pitkälti, että saako sitä työpaikkaa ja saako mahdollisuutta edes niin kuin olla haastateltavana tasavertaisesti 100%. Aivan, että mullakin on ollut tämmöinen ystävä, että kun hän on mennyt haastatteluun ja hänen nimeä on mietitty äänen, että Mirikli onpa erikoinen nimi, mitä tämä tarkoittaa. Ja sitten se on vaan järkyttynyt, kun se nuori romanineito on tullut siihen, niin, ja ne on vaan miettinyt sitä ääneen, ja ne ei ole niin kuin ymmärtänyt, että se on siinä. Aivan. Niin, että se on ollut ihan noinkin niin kuin tökeröä ja huono sitten se käytös. No, tässä kohtaa mä voin kysyä sulta, että rakentaako nämä meidän normit meitä aina, joita meillä on romaniyhteisössä, ja rakentaako ne tulevaisuuttamme? Miten meidän normit vois vahvistaa meidän osallisuutta yhteiskunnassa? Tämä oli tosi hyvä kysymys, mutta vähän vaikea vastata. Onhan meillä oikeus tehdä meidän omat valintamme, vaikka kunnioitamme vanhempiamme ja yhteisömme ääntä niin sanotusti. Tärkeintä mun mielestä silti olisi, että yhteisö voisi olla siinä paikalla, missä me muututaan ja kasvataan parempaan suuntaan monimuotoisemmin, eikä pelätä muutosta. Sekin on normaalia, että voimme joskus pelätä muutoksia, mutta ei anneta pelolle liikaa valtaa. Joskus voi olla hyvin varovainen ja ensin vaikka tutkia asioita, miettiä perheen kesken niitä yksin ystävien kanssa. Aivan. Niin ja se kumminkin se meidän yhteisöllisyys on voimavara, että sieltä saa sen tuen ja tarvitaan niin kuin avun sitten myös niin kuin niissä yhteiskunnallisissa asioissa, kun mietitään vaikka kouluttautumista ja työelämää tai henkisenä tukena. Niin, että se on myös semmoinen niin kuin konkreettinen, mutta myös semmoinen henkinen tuki. No joo, no Anneli, jos voisit rakentaa uuden normin meidän yhteisöömme, mikä se olisi? Nyt sä saat käyttää ihan vapaasti sun mielikuvitusta. Aika vaikea. Ja se voi olla ihan semmoinen niin kuin next level, koska taisi vaan niin kuin semmoinen niin kuin idean tasolla, ajatuksen tasolla, niin kuin, että sä voit käyttää nyt sun mielikuvitusta. Mä varmaan sanoisin, että älä kysele, vaan kannusta. Että tosi moni nuori miettii sitä, että ne näkee sen romanin identiteetin hidasteena. Jo, että se tuo paljon mutkia matkaan, mutta silti monen pitäisi nähdä se voimavarana, identiteettinä. Saat tosi paljon sieltä sun kulttuurista. Sitä voimaa ja sitä tukea. Elikkä niin sanotusti sä haluaisit luoda meidän yhteisöä kaikille romaninuorille etenkin semmoisen niin kuin normin tuonne ajatusmaailmaan, että romanius ei estä mua, se ei lannista mua, vaan oppisi jokainen nuori kääntämään sen niin kuin päinvastaisesti niistä stereotypioista ja syrjinnästä huolimatta, että heitä on mun voimavara. Aivan. Täydellistä. Toi on aika hyvä. Me voidaan alkaa ylläpitää tuota. Voiko normi olla sitten jotain, mikä rohkaisee romania, erityisesti romaninuorta tai nuoria? No todellakin voi. Me voidaan luoda normi,
että nuoria kuunneltaisiin entistä enemmän. Vieläkin ehkä saattaa olla muutamia semmoisia, tai nuoret on itsessään niin varovaisia, että ne ei uskalla luottaa siihen itseensä, tekemiseensä, miettiä asioita pidemmälle. Itsekään en uskaltanut aikaisemmin. Mikä tuli lisää, mietit enemmän. Aivan, joo. Eli tähän mä voisin vielä sanoa sen verran, että normit voi olla monelle kahle tai kompassi. Sehän riippuu ainoastaan siitä, miten niitä käytetään ja ketä ne palvelee. Ja tänään me kuultiin Annelia, yhtä romaninuorta meidän yhteisöstä. Eli romaninuorilla on paljon sanottavaa ja se ääni pitää ottaa vakavasti ja sen pitää antaa kuulua. Ja kiitos kun kuuntelet Romanipe-podcastia. Jos tämä jakso herätti ajatuksia, jaa se somessa ja laita kommenttia sähköpostiin dimitri.lindgren@suomenromaniyhdistys.fi. Aihekenttää voit laittaa aihetekstiksi Romanipe podcast tai pelkkä Romanipe ja jakson numeron, niin tiedämme mistä jaksosta on kyse. Me halutaan kuulla sulta kuulija, mitä normeja sä haluaisit muuttaa tai vahvistaa sun omassa yhteisössäsi. Se sun oma yhteisö voi olla työporukka, perhe, ystäväyhteisö tai suku. Kiitos kaikille kuulijoille ja kiitos etenkin sulle Anneli ja toivotan sulle kaikkea hyvää ja menestystä. Thanks, jalla bye. Seuraavaan jaksoon. Näkemiin. Nähdään ensi jaksossa.